Onnea peliin. No niin, mikäs täällä nyt on paljon pimeämpää, selkis, eli mä sain nyt tämän valo-ongelman fiksattu, eli roll snitch, finish your task, reveal the imposter. Yes, vihdoinkin, eli tää on mun rooli on snitchi, eli mä nyt koitan ihan salaman nopeasti tehdä kaikki täskit, että mä pystyn snitchaan nää kaverit. Jos mä onnistun tästä, mä oon maailman onnellisin, siinä oli Petteri, siinä on Tomppeli, täällä on tehtävä, yes. Pora on tossa mun kanssa. Mua vähän nyt jännittää, koska täällä on tosi paljon hyviä pelaajia. Ja voi käydä silleen, että huonostikin voi käydä. Okei, eli tää ei ollutkaan se, mihin mun piti mennä. Eli näin, sit näin. Okei, tää on vaikea. Okei. Ei. Night. Mä olin jo taas huutamassa Petteri, mutta ei ollutkaan. Yhaaran vasen puoli. Mäkin ollut. Mikä on Yhaaran vasen puoli? Mä en tiedä mikä se on. Yhaaran vasen puoli olisiko ollut, jossa siellä huoneessa ylhäällä. Kafeteria. Medikinen. Research. Ei kun siellä missä tehdään medbase-känni, niin sen vasemman puolen huoneessa. Huoneessa oli tää. Mä juoksen ja huoneen ympärillä ei ollut ketään. Tää on Koflor. Joo, varmasti. Mitäs mä taas on tehnyt? Koflor on tappanut ruha. Mä menin äsken filtrationin joku, olikin Fora ja Bakpa teki purkitaski tai jotain. Mä menin hissillä ylös, niin Koflor tuli hissillä alas. Koflor tuli joo, tosi hyvä vastaan, kun mä tulin researchista pois, niin siinä yhdessä. Niin siinä on kyllä aika. Me aloitettiin sillä, että me mentiin Ruhan kanssa researchin tekee teippitehtävät, sitten meni valo. Mä näin ennen valojen lähtöä, että Koflor tuli sinne huoneeseen kanssa. Joo. Sitten me mentiin siihen Y-haaraan, mä laitoin kameran päälle. Ja sitten Ruho meni takas ylöspäin, mä lähdin alaspäin. Niin tässä mä laitoin kameran päälle heti pelin alussa, mutta ei sille tullut tähän väliin, mutta... Ei, sit joku laittoi sen pois päältä, koska mä laitoin sen uudelleen. Okei. Okay. Mut sit mä kävin vaan klikkaamaan sen kalaan siellä researchissa, tai mikä ihme oli jo se on. Ja juoksin, kävin medikaalis, siellä ei ollut ketään, sit meni sinne hissiin. Vaktor tuli vastaan siellä. Joo. Kauan sitten, kun sä olit medikaalissa about? Ei mitään muistikuvaa, mutta sanotaan nyt vaikka 20 sekkaa. Niin. Vain joku sinne päin varmaan, koska mä menin kun mä olin itse medikaalissa sitä ruumiille. Sinne päin. Mä en ainakaan nähnyt Suomessa, se tullut mun vastaan siihen mitään. Ei mulla ollut sillä tehtävä. Sitten mä näin filtrationissa oli scope ja joku toinen päällekkäin. Onko tää nyt, tää on niinku satavarma info? No, ei siellä ollut ketään muuta. Oliko ruumis kafeessa? Ruumis oli siellä. Siirtsissä. Researches. Toivottavasti se on nyt oikea paikka, mä en ole ihan sata varma. Niin no jostain jos on metskännin toisella puolella, niin on se. Mun mielestä on joksi sinne suoraan. On se research. Mut sit taas onko Japin self-report? No, on se minkä takia Ruho olisi edelleen siellä huoneessa, ellei se ole niinku kuollut, koska se on ollut siellä pelin niinku aika alkuun. Niin mut eikö Tinke sanonut, että ne tuli pois sieltä ja Ruho meni vielä takaisin? No mä veikkaan, että se on mennyt tiekkä silleen, että kun sähköt on mennyt, niin se on ajatellut, että ok, lähden korjaan, mut sitten se on mennyt takaisin. Voteeko porukka vai ei? Mut mä näin sähköjä aikaa vielä kun voteet on vastaa vähän. Skippaan kanssa. Ja mä ite observatoriossa sitä laavatehtävää ATM. Oho! Mä oon lobbyssä. Mä vetän aika nopeesti. Mennään lower deski, siellä meillä on desk game. Mennään tonne noin, meillä on äkillinen tehtävä, onks tää taas duck tape? Ei, meillä oli taas sähkö. Se on hauska, kun meillä on hirveästi sähkötehtäviä. Mä oon nyt Bobon kanssa tehnyt älyttömästi duunia, kyllä se on kiva, kun se tulee koko ajan tossa meidän kanssa. Tää oli oikeesti todella rasittava, koska mä en oikeesti legit tiennyt, mitä tässä pitää tehdä. Mutta tää on nyt tosi helppo, koska tässä ei nyt mitään muuta voi tehdä, kun mennä vasen oikee. Ja näin, nyt me tehtiin se. Tää oli onneksi helpotetumpi, se äskönen oli vähän vaikea. Mä en tiedä, mitä pitää tehdä. Äkkiä maski, Bobo! Tehdään se, vedetään toi ylös, yes. Se oli hauska, kun mä ekan kerran tein, että oli oikeesti ihan hirveä keissi. Mennään tonne Enkinen, Regine oli tossa, no eikä tässä muuten talo taas mennyt toi kiinni. Kerrankin toi. Taas varmaan ihan ylivaikeeta niinku tietä puhelimella pelaa. Ja tää on hyvä, kun tää taski pitää tehdä silleen, että sun pitää peittää kokonaan toi viiva tossa. Mä vedin sen pari kertaa silleen, että mä vedin kaikki reunat siitä, enkä sitä mitä vittu. Sä oot nyt tossa mun kanssa. Vinkslataan, mennä. Noniin, vatkaa. Noniin. Mä en pysty mitenkään yhtään nopeammin vetää, koska hiirikäsi nyt ei pystynyt parempaa. Mennään tonne ballastiin. Tossa nyt oli, ketä tossa kaikki oli? Mä menin takas, mä en katso, Koflor oli tossa noin. Tää ventti auki, hetkonen, nyt voi aika vähän pelottaa. Venttiä tossa on auki, äärennau. Koflor tässä, noniin. Täällä on Roponen. Security tulee nyt mun kanssa, tota se ei killaa nyt meikään. Roponen on täällä näin edelleen, koitetaan nyt selvittää, kuka vois on se murhaaja. Meillä on nyt oikeesti
tällä kertaa aika hyvällä tuurilla laitettu kaikki sydämit auki. Nämä kaikki kamerat. Niistä on todella paljon hyötyä. Scope. Tässä niinku scope. Ennen sitä ennen laittaa valot päälle. Nipsnaps, nipsnaps. Aurora. Mä nyt en epäile kauheasti ketään. Mulla ei nyt paljon hajuja, että kuka se voisi olla mahdollisesti, mutta meillä on ballastis. Me tosi tärkeä tehtävä. Tuo yläkerrassa tyyppi. Koflor taas hetkinen. Kaflor taas lagas. Taas voisiko olla sus. Ottor meni ylös. Ottor näki mut. Koflor näki mut. Ketäs muita mä oon nähnyt täällä? Missä? Koflor, onko se yläkerrassa? Mä näin just äsken sut. Ei ole jotenkin vaikea arvata. Tää on siis Elekissä siellä, ei valolla, vaan siinä niinku siellä yläpuolella, missä on piuha. No sitten on todennäköisesti mennyt ennen valoja jo, koska mä näin Japiin silloin. Koska mä dekoratti sähköskoopin kanssa. Mä tulin sinne ylhäältä vähän jälkikäteen. Mä kävin katsoa sen koko Elekin, siellä on silloin jotain kuollut vielä. Että tää on niinku sähköjen korjaamisen jälkeen kuollut. Okei. Mä oon koko sen jälkeen seurannut skouppia ja mä menin äsken hissit ylös, ja skouppi oli tossa hisseellä tanssilla. Mä en tiedä sit minkä takia Japi on mennyt sinne takas, koska Japi meni silloin paljon aikaisemmin sinne. Joka tapauksessa jos se on siellä, niin ok. Mä tulin ylhäältä, mä katsoin koko sähköhuoneen läpi. Niin Vaktor, tulitko sä tuota sentrallista sähköille? Ketkä neljä oli sähköllä silloin, kun ne korjatti? Oliks mä muuten jossain? Mä tulin Filtrationista sähköille. Fora ja Kouppi tuli alhaalta niinku sähkön korjaamispisteeltä. Pojes. Siellä on ollut vielä yksi. Vähän sen jälkeen, kun sähköt korjattiin. Ja sen jälkeen mä katoin, mulla oli taski siinä. Teippitaski. Mä tein teippitaskia. Mä kävin kattoo siellä ylhäällä, että siellä ei ole ketään. Ja sit mä lähdin. Mut siellä Elekissä on ollut vielä joku neljäs, koska siellä oli kolme. Sit sinne ilmestyi neljäs, eli se on todennäköisesti Vaktor. Kuka on se neljäs? Kuka oli kameroilla? Onko sähkö? Minä olin kameroilla. Onko kameroilla korjattu? Oliko siellä muita kuin sinä? En mä ainakaan nähnyt, ja Elekin kamera ei ollut korjattu, se oli vähän unlucky. Okei. No joku neljäs siellä Elekissä on kuitenkin nyt ollut. No mut siis näillä infoilla periaatteessa, eikö tää, jos me nyt luotetaan Tomppeli, ainakin tiesi, että mä olin kameroilla. Etkä niin... kaksi oli meeting roomissa silloin, kun sähköt korjattiin? Mä olin ruokkiis kaloja ennen kuin sähköt meni. Joo, no sit ennen kuin sähköt meni, ja observatorissa näkyy kaksi meeting roomista, kaksi observatorissa. Mä kielisin sen ympäriseltä ruumista, juoksin niitin ruumista. Silloin kun valot meni, reki tuli, mä olin Tomppelin kanssa observatoriossa, mä tulin siitä. Joo. Mä menin sinne valoille päin silloin, mä menin yläkautta. Joka tapauksessa kun valot korjattiin, niin Securityssä oli yksi, Elekissä neljä ja meeting roomissa kaksi. Ja mun mielestä observatorissakin oli yksi, kun valot korjattiin. No reki oli varmaan observatoriossa, kun valot korjattiin, tai se tuli mua vastaan silloin. Ja Pakpa on meistä ollut tuolla meeting roomissa silloin. Joo. Lower deckiin mennään. Täällä mulla oli se yksi täski, mitä mä en taaskaan kerennyt tehdä. Täällä on nyt vähän pahata tilanne nyt, että nyt ei oikein tiedetä mistään mitään, mutta eiköhän tää selviä tässä aika pian. Nyt mennään tonne noin ballastiin. Vieläkin homma epäselkeä, mutta eiköhän se selviä. Sähköhommia tehdään. Joku leftas tästä pelistä. Noin, let's go. Tänne mä kerkesin. Katsotaan, kun tulee tänne meidän kanssa. Nyt toivottavasti tänne tulee nyt äkkiä joku, mä oon nyt täällä yksin. Joku voisi alee tappaa mut tähän, voi mahdollisesti, mutta se jää heti. Noni, Pora tuli siihen mun kanssa, joo, sä voit olla siinä toisessa. Okei, hyvä. Mites se oli ihan eri kohdassa. Okei, Tomppeli ja Pora mun kanssa tossa noin. Tätä mielessä, menee vähän sivuun, että mä en varmasti alkaa kuole. Okei. Mun pitää mennä yläkertaan. Tomppeli, ei, ketä, oliks se Ropane? Joku sanoi Tomppeli. Okei, Koflor oli siinä, okei. Koflor. Sitten Ropone. Ropone tässä on jäädä alas. Joo, mulla on täällä tosi tärkeä tehtävä. Niin. Tämä on mun neuvon. ei oikeesti. Oho! Yes, sir. Missä? Yläkerta vai alakerta? Tuon muuta infoa, kun et se on siellä yläkerran siellä Y-haaran vasemmalla puolella oven edessä. Hetkonen, sinne just joku taisi mennä. Mennään, joku oli mun kanssa. Oliko se Fora? Ora taisi mennä just sinne ylös. Ei kun mä alakerrassa kameroilla, kun Koflor on täällä mun kanssa. Me tultiin, mentiin samalla hissillä, lähdettiin äsken ylös. Onko se nyt yläkerrassa vai alakerrassa? Mä ihan sekaisin. Yläkerta. Mä kerkesin sentraliin, että sä et voi olla siitä ihan hirveen kaukana. Minä Scope Tomppeli oltiin korjaamassa hälytystä. Mä menin kyllä, siitä Securityin. Koflor tuli jostain oikealta sinne Securityin kanssa. Sitten me lähdettiin samalla hissillä ylös. Ja Ropone tuli Securitystä pois. Ropone tuli Securitystä sitä ennen. Joo, mä kattelin kamerat ennen sitä. Mä ja Koflor tuli jostain oikeelta. Mitkä kamerat meillä on korjattu? Tai kävin korjaamassa Eleken kamera. Kaikki muut paitsi yläkerran
ne keskihissien kamera. Siis kun musta legit vähän ehkä haisee Harri, jos on tullut tuolla vertical ventillä tosta centralista, jossa on Y-haaran siellä vasemmalla. Niin on Harri haisi siis ekalta rundiltakin joku sen tinkäsen kallas, mutta... Mut siis mä mietin sitä vielä siitä yhdeltä eleekkitaposta, että kun siellä mä olin kameroilla, Tomppeli vahvisti, Tomppeli oli admin, se voi vahvistaa. Tomppeli vahvisti meetingin kaksi, toinen niistä oli pakka ja sitten tota ehkä regi, ja sitten siellä sähköillä oli Slope. Regi oli jossain observatorissa päin silloin. Niin oli. Observatorissa oli yksi. Mutta mä mietin sitä, että jos me oletetaan, että kukaan ei ottanut mitään hassua tappoa, niin ei siinä jää kuin Robone, joka on voinut tappaa sähköilössä. Mm. Mä en tiedä, tai siis kun mä en nyt saa kiinni, että missä kohdassa nämä on niinku koolattu, että missä kukin on ollut. Se oli se edellinen kierros, kun valot korjattiin. Okei, koska mä olin siis tulossa sinne. Mä olin niinku toi hissi, mikä siis, communication, jos mä pääsin sen just alas, niin ne valot korjattiin. Mä ihmettelen, että miten kukaan ei ole nähnyt, että mä oon ollut communicationissa. Mut viime rundilla esim. Koflor on voinut tappaa kameroille, että siellä tietää, että siellä on niinku ruumis, ja sit se kallaa ite, että se on siellä kameroilla ja muuta. Mutta... Eikö se oli sähköllä se ruumis? Niin, mutta sähköllä meillä oli kaksi ruumista. No tosi paha, mulla on oikeesti ihan hirveästi täskeä tällä nyt niin kuin tekemättä vielä. Mä alkaa nyt vähän hermostuttaa jo, että mä oisin oikeesti halunnut snitchaa noi tyypit. Mä nyt yritän nyt tehdä nää salaa nopeasti, ei tästä tuu enää mitään oikeesti. Nyt nopea, noin ja sitten näin. Jes, täskin tehty. Unohin kokonaan, että mä oon snitchi. Nyt, mulla on mahdollisuus loistaa. Katse. Mulla on mahdollisuus loistaa, mä pysyn elossa, mä kastelen, ruokin mun kalat. Noin, ruokitaan kaloja, jes. Ja sitten toi toinen kala. Nopea. No niin, syökää nytte! Nopeasti! Okei, no niin, ruoka on mennyt. Noniin, jos hyvä täski komplittattu. Okei, äkkiäkkiäkin maski. Kerkesin just ottaa se hyvä. Sitten mennään tänne vasempaan yläkulmoon. Pak vaan mun kanssa tässä näin taas. Me tehdään yhdessä tehtävää. Jes, täski tehty, hyvä. Kaksi tehtävää, katso, että mulla on kaksi tehtävää. Ei! Akpa näki se. Se oli siellä Y-haaran siellä ylhäällä. Mä sain just teipattua. Sitten siellä tulee skouppi, joka pyörii mukaan. Sitten tulee Vaktoria Plats. Se on researchissa ainakin Armin kartan mukaan. Mä nopea katon tässä. Joo, Koflor ei voinut tappaa joo, tätä. Joo, sieltä just. Mä oon ollut adminissa tekeen downloadia 10 sekuntia. Mä näin Koflorin koko ajan siinä visionin laidasta. Se on Vaktor. Joo, mutta toi siis tapahtui tosiaan mun naaman edes toi. Interesting. Noni. Mä mietin tossa itsekseni tuon äskeisen rundin jälkeen, että hyvä. Harri tai Vaktor, jompikumpi on hyvä. Impostori. Vaktorista fiilistä. Vähän sussaan repöistä toisin, mutta hei. Tosiaan. Hei! Niin minäkin. Onks meillä kaksi impoa? Se on Vaktor! Ei ole ketään votettu pihalle vielä. Mutta eikä kukaan kuulu vissiin maskiin. Mä ensin kerkeä snitchaa. Mä yes. Syytän roposta vielä. Hyvä Petteri! Ei tästä. Aikaisemmin oot ollut tuhma poika. Aha, just. Oh my god, mä en kestä. Sain screenshotin tästä. Tosi hyvä, aivan täydellistä. Hyvä, ihan oikeesti kerrankin. Tää tuhma poika. Siis niinku voi juman kautta, se oli niin lähellä. Mä kerkäsin päästä niinku snitchaa noin paikset. Mä tiedän, se ilmoitti mulle, että sulla on kaksi rastia tekemättä. Mitä? Mitä ilmoitti? Mitähän? Nyt mä en tajua. Se ilmoittaa impostoreille, jos sulla on kaksi taskia tekemättä, niin me nähdään, mitä sä olet. Kiva. Se pitäisi ehkä laskea yhteen, mutta niin. Mm, mä olin kumminkin snitchi, että ois ollut lähellä. Niin oli. Miten tää toimii tää mikro? Sun pitää laittaa se oikea sekuntimäärä siihen ja sitten painaa kuuk. Mikä mikro? Aa, hetkonen, oliks toi? Aa, toi 30. Aa, 68. Mistä täällä on mikro? Siellä keittiössä, kafeteriassa. Sun pitää laittaa lounas lämpimään. On. Siis pitääks mun venata tässä näin minuutin? Sä voit mennä tekemään muuta. Sun pitää odottaa se aika, että se lounas on valmis. Niin, mut voit mennä tekemään muuta sillä aikaa. Kun... Aa, okei, okay, joo, ja mä en säikähi. Kuuluu se sammu vaan. Ei kyllä voi voittaa. Ne voitetaan kyllä tää, kyllä me voitetaan! Niin vaan, ja juokse! Eden puhutu taskeja. Äkkiä, näin 37 sekuntia. Hetkonen, nyt mä oon jossain ihan kuusessa. Tää on tosi upea tää mappi, tykkään ihan törkeen paljon. Vitsi! Tää on tosi kiva.
Siis, mä olin ihan onnen. Mä en tykkää tästä mapista niinku pelata, mutta tää on niinku ulkona näköinen. Tää on yks ohkelo mun mielestä. Niin on, tää on ihan sekamielska. Mut siis mietti, että tää on vielä niinku periaatteessa ei oo Samongin tekijöiden mappi, että tää on niinku... Pelaajien. Tää on kyllä ihan sikahieno tää mappi, mutta sillä on aika jännä, aika pikselinen vähän, no jotkut grafiikat, mutta ei se ole varmaan mitään väliä. Pystyyks vielä mukaan Among Us nousta vielä täältä? Ei se tää vähän epäile. Kyllä se vähän aikaa oli, mutta en mä usko, että tää enää. Ei se enää niinku, niin, mutta kyllä se niinku, jos on kunnon hyvä porukka, ja niin kyllä se aina niinku katsojia saa videoissa ja striimejä. Tai sillä lailla, enemmän tää niinku siitä onkin. Ei tää enää ole semmonen peli, että random niinku ei streamerit kautta mitkään, et ei ketään tätä enää pelaa ilman, että joku tekee jotain kontenttia tästä. Video on just se. Missä kaikki on? Se on yläkärässä, valkärässä. Oho, tässä tehdään, täällähän te olette. Siis kuka nyt on se seuraava murhaaja? Vaktor on kuollut, sä tapoit. Koflor. Koflor, ai että. No ei oikeesti. Eikä, kuka se oli? Se on tää meidän valkoinen. Ropone! Nyt no. Se tappoi meni vettiä, ei! Hetkone! LOL! Epäilyksemme vahvistut Ropone, tappo Koflori ja hyppäs mun enää se venti. Yes. Jäi. Missäköhän tämä on tapahtunut? Securityssä ihan hetki sitten. No ei, verran jäikin. Kyllä Koflorinkaan joo sitä käytävää eteenpäin, mutta... Ihan turha luulta, minä näin koko roskan. No mä en tiedä, mitä se olisi tähän, jos mä oon mennyt itse hissillä ylös siitä. Koflori jatkoi sitten eteenpäin. Et mennyt, sinä hyppäsit tuolle venttiin sille ihan... Okei, kunnon kenguruloikka. Okei, kerta tämmönen tarina sieltä. Aika no, minä sinut myöhemmin ampuakin sheriffipyssillä, mutta äänestetään ne kuitenkin. No sit sä voit ammu mut. Sä voit ottaa riskin, siis niin. Ei, mun ei tarvi ottaa jo, mitään riskiä, minä tiedän, että sä oot siinä. Jos oot 100% varma, niin ota riski. Katsotaan. Niin äänestäkää, Ropa. Ei, mut ihan 100% varma tästä. No niin, Ropa. Otetko se vaan nyt pihalle? Okei. Et uskalla vai ampua? Okei. Nyt se on tässä se on. Sä pelkäät kuitenkin, että on 50-50. Koska sä et tiedä, että oliks mä oikein. Ei mun tarvi mitään, yhtään mitään. Lopetetaan tämän. Missä pakko ja toppeli? Ei vaan, nyt lappu tommonen. Satikutia. Sinun pakko käveli mua vastaan äsken. Mä oon ollut vähän siellä sun päälle. No niin. Mä oon tehnyt kaikki taskit, niin mä en keksi mitään. Niin mäkin, mä oon tehnyt yli 2 roundia sitten kaikki. Mä oon vaan juossut tuolla adminissa ja kattonut, että missä jengiä menee. Mä oon vaan etsinyt, että missä se admin huone on. Yes, no niin. Ois ottanut riskiä tullut ampua. No niin. Ois ollut peli siinä sitten. Se oli siinä ihan mahtava matsi. Jätkä tässä kohtaa liikkeen, tilatkaa kanava. Impostor ois voittanut. Seuratko mä olis. No niin, hyvä, mahtavaa! Roponen, miten sä mokasit tolleen? Ei jumakaute, Roponen! Hyvä pakka! Vähän kävi huono tuuri, että siellä oli 2 siellä ylhäällä, kun tuli se hyvä, Petteri. Mä tapaan sen suoraan tähän näin, kun tuli snitsi. Jep, no joo, no sulla kävi hyvin sä sait, mutta onneksi Petteri pelasti päivä. Hyvä Petteri! Pukki on ylpeä! Mä olin vaan Koflori hengiltä. Paljon lahjoja. Ihan mahtavaa oikeesti.